Perusmittauksessa niin Oura mittaa sydämen sykettä, josta pystytään sitten tuomaan ulos hengitystaajuus, ja Ourassa on erikoisena myöskin tuo kehon lämpötilan mittaus. Et jos ajattelee tämmöistä neljää perusparametria, mitä lääkäritkin on aina kiinnostuneita kuulemaan tuolla vastaanotolla, niin Oura pystyy mittaamaan sitä kolmia, että ainoastaan tuo verenpaine puuttuu. Tästä niin kuin merkistöstä, kun se esimerkiksi sykkeen mittaus tehdään riittävän tarkasti, niin pystytään sitten kaivamaan ulos lisäparametreja. Että esimerkiksi sydämen niin kuin syketaajuuden vaihtelu, joka kertoo esimerkiksi hermoston tilasta, stressistä, yleisestä tämmöisestä niin kuin kunnosta kehossa. Eli siinä tämä applikaatio on todella suuri osa nyt sitten tätä koko Ouran tuotetta, että se mittalaite on vain mittalaite. Se applikaatio on se iso asia, joka tuo sitten sitä datasta, kaivaa esille ne tärkeät asiat ihmiselle ja tulkitsee sen tiedon samalla tavoin kuin tämmöinen lääketieteen ammattilainen pystyy saamiansa mittausdatoja tulkitsemaan potilaalle esimerkiksi.